Aina autot reistaa koko ajan. Nyt on pösössä oikea takapyörä lukossa. Se on sitä tehnyt aikaisemminkin, mutta nyt se on niinku ihan jumissa. Jos se nyt saisi vaan vapaaksi, niin voisi tuonne verstaalle saada se, mutta katsotaan nyt ensin, lähteekö se. Varmaan ihan siinä, kun sitä kummasta. No niin, sitä on ihan siinä, mutta se nyt on. No vaikka korvetin puolella. Niin. Asimineerille. Niin, se irtosi sitten. Nyt se on pakko saada vähän niin kuin verstaalle, että näkee mikä siellä rassaa sitä. Ja nyt tällä kertaa toi korvet on tuossa montulla, sitä ei nyt oteta ulos, kun se on vielä ihan kuivunut. Ja plymouttihan on nyt periaatteessa muuten ihan ajettavassa kunnossa sille, että voisi sen tuoda nyt ulos, että saadaan. Laitais pösö sitten tuon nosturin päälle, niin täytyy ruveta valmistelemaan sitä nyt sitten ulos ajamista varten. Ja tässä on vielä huomenna aikaa laittaa pösöä, jos emme tiedä sitten vielä, mutta kunhan nyt saatais se ensin tuohon nosturillekin. Joo, ei muuta kuin tilaa tekemään. Ja toi on vähän toi nosturi, nuo käpälät on kireellä, täytyy katsoa, saako tätä liikkumaan, kun se on aika lähellä, että se ottaa kiinni sitten tonne. Jos ilman korokepaloja saisi nyt tuon pois siitä. Niin.
Thank you.
Thank you.
ja matkustajakin. Silleen, ettei se ole kauhean vinossa. Niin. Joo. Siinä vaan. Ikkunat kiinni ja se on pois päältä. Peruutusvalo ei toimi, se täytyy katsoa. Niin, tulipahan Kojanjoki siinä on samalla sitten. Nyt se joutuu olemaan täällä pakkasessa sitten. Täytyy.
nosturimoottori on se ainoa, mitä täytyy aina katsoa tuota ylhäällä päin, että siihen sitten ottaa kiinni. Niin yhden pykälän kun saas vielä ylös, niin ihan katsoa, oliko on tilaa. Oho. Ei voi enempää nostaa. Tällä saa hyvin, jos on ruosteessa tai muussa möniässä, esimerkiksi torksi, kolo, pultit tai muut vastaavat, niin siellä on aina kaikenlaista möniä ja ruostetta, niin tällä saa helposti ne puhtaaksi. Thank you.
tuon rummun kanssa nyt vähän, se oli alkuun ensin tiukka, se ei liikkunut mihinkään tuosta laipalta. Ja sitten siinä aikansa kun hakkas, niin löystyi, mutta nyt siellä pitää nuo liinat vielä kiinni. Se on tuossa rummussa semmoinen polanne, siihen se aina jää kiinni. Täytyisi säätää toi käsijarru nyt ihan löysimmilleen, mutta tuo kello on nyt niin paljon jo, että saa riittää. Täytyy huomenna nyt sitten katsoa se irti. Ja selvii sitten, mikä siellä on, miksi se jää jumiin. Käsijarrustahan se johtuu, mutta onko siellä vaan kuivuutta vai mikäli, että se ei niinku irtoa. Se on aina toi taka oikein pyörä, niin tekee sen saman tempun. Nyt se on vaan pahentunut. Ja mä peikkaan, että se riittää, kun se vaan rasvataan vähän. Mitä liukutappeja ja tai siis semmosia, miksikä nyt sanotaankaan, niin se palautus nyt vaan ei toimi. Vivusta varmaan sen verran. Se jää ikään kuin jonkunlaisen takalukkoon. Se selviää sitten vasta huomenna. Joo. Ei jaksa enää tänne. Se on ollut ihan tarpeeksi. Pääasia, että se on siinä. Pääsi aloittamaan ainakin tuo homma. Joo. Olkoot huomiseen.